Moikka, kiva kun tulit taas katsomaan. Tänään meillä on aiheena pyhä henki. Ja lähdetään heti katsomaan suoraan Raamatusta, mitä Raamattu sanoo. Apostolin teossa luvussa 1 ja sieltä jakeesta 8 Jeesus puhui opetuslapsillensa, vaan kun pyhä henki tulee teihin, niin te saatte voiman ja te tulette olemaan minun todistajani sekä Jerusalemissa että koko Juudeassa ja Samariassa ja aina maan ääriin saakka. Eli alun perin Jeesus sanoi, että mun on parempi lähteä täältä pois. Ja mä tuun lähettää teille puolustajan, mä tuun lähettää teille auttajan, pyhän hengen. Ja te tuutte saamaan voiman taivaasta olemaan minun todistajani. Jerusalemissa, Juudessa, Samariassa ja aina maan ääriin saakka. Eli toisin sanoen Jeesus, te saatte voiman olla todistajia Jerusalemissa, siellä missä sä oot nytte. Ja siitä sitten maailman ääriin asti. Mutta mikä on mielenkiintoista, Jeesus, te saatte voiman. Ja tää sana voima, se puhuu dynamiittivoimasta. Eli Jeesus, että saa dynamiittivoiman olla todistajana. Eli nyt sun ei enää tarvitse hävetä evankeliumia. Sun ei tarvi hävetä sitä, kuka Jumala on tai mitä Jumala on, vaan Jumala on luvannut antaa hänen voimansa sun elämään. Ja sitten Raamattu puhuu apostolien teoissa luvussa 2 heti seuraavassa luvussa. Helluntaipäivästä. Ja kun helluntaipäivä oli tullut, olivat he kaikki yhdessä koolla. Ja tuli yhtäkkiä humaus taivaasta niin kuin olisi käynyt väkevä tuulispää ja täytti koko huoneen, jossa he istuivat. Ja he näkivät ikään kuin tulisia kieliä, jotka jakaantuivat ja asettuivat heidän itse kunkin päälle. Ja he tulivat kaikki pyhällä hengellä täytetyksi ja alkoivat puhua muilla kielillä sen mukaan, mitä henki heille puhuttavaksi antoi. Eli siellä oli 120 ylähuoneessa ja Jumalan pyhä henki tuli ja se täytti joka ikisen, joka siellä huoneessa oli. Ja siellä ei ketään ei jäänyt kylmäksi, siellä oli kaikki puhumaan uusilla kielillä ja Jumala muutti heidän elämänsä. Raamattu kertoo, että kuinka tämän tilaisuuden jälkeen, tämän hetken jälkeen he meni ulos ja ihmiset naureskeli niille, että he on täynnä uutta viiniä. Mutta ei, he eivät olleet täynnä uutta viiniä, vaan he olivat täynnä pyhää henkeä. Ja Pietarihan itse sanoi, että jakeessa 15 apostolien teossa luvussa 2 ja 15, että eivät nämä ole juovuksessa niin kuin te luulette, sillä nyt on vasta kolmas hetki. Vaan tämä on se, mikä on sanottu profeetta Joelin kautta. Ja on tapahtuma viimeisenä päivinä, sanoi Jumala, että minä vuodatan henkeni kaiken lihan päälle. Ja teidän poikanne ja tyttärenne ennustavat ja nuorukaisenne näkyjä näkevät. Ja vanhuksenne unia uneksuvat. Ja myös palvelijani ja palvettarini päälle minä niinä päivinä vuodatan henkeni ja he ennustavat. Ja minä en anna näkyä ihmeitä ylhäällä taivaalla ja merkkejä alhaalla maan päällä, verta ja tulta ja savupatsaita. Ja niin edespäin. Eli toisin sanoen, tämä oli jotain, mistä Raamattu oli jo etukäteen puhunut. Ja kun Jumalan pyhä henki tulee sun elämään, se muuttaa kaiken päälailleen. Pietari ei aikaisemminhan oli ollut peloissaan vielä, mutta kun nyt kun pyhä hengen voima tuli hänen elämään, hän muuttui täysin. Ja tämä on sama asia, mitä voi tapahtua sun elämässä. Vaikka sä olisit ollut ennen masentunut, mutta kun Jumalan pyhä henki tulee sun elämään, niin se masentuneisuus lähtee sun elämästä. Ja ilo tulee sun elämään. Jumalan rakkaus tulee sun elämään, se pääsee muuttamaan ja uudistamaan sua. Ja tässä on kysymys nimenomaan pyhän hengen muuttavasta voimasta. Että se nimenomaan muuttaa ja tekee työtä siinä sun elämässä. Kysymys ei ole siitä, että tulee joku manifestaatio, vaan siinä, että saa tulla muutosta sun elämään. Että se hedelmä saa alkaa tulla esiin sun elämästä. Ja sä todella voit alkaa näkemään sen, että Jumala on todella ollut hyvä sulle. Ja sä voit kokea sen Jumalan rakkauden, Jumalan voiman. Ja Jumala voi vahvistaa sua menemään eteenpäin. Ja se myös auttaa sua askel askeleelta menemään. Ja kyllä sä voit mennä taivaaseen ilman pyhän hengen täytettä, mutta se tulee olla huomattavasti vaikeampaa. Ja minkä takia sä et haluaisi ottaa myöskään sitä Jumalan voimaa, sitä miten Jumalalla on myöskin tarjota sulle. Mä ainakin uskoisin, että mä haluan saada kaiken, minkä Jumala on varannut mulle. Ja pyhä henki on nimenomaan annettu sulle ja sun elämään. Että sä voisit mennä ja sä voisit tuottaa hedelmää. Ja että sä voisit muuttua enemmän hänen kaltaisekseen. Se on annettu sun hyväksi. Jeesus itse sanoi, että on hyvä, että minä menen pois. Just sen takia, että hän voisi lähettää pyhän henkensä. Että hänen ihmisissään saisi pyhän hengen voima olla heidän sisällä. Ja Jeesus itse sanoi, että te tulette tekemään suurempia tekoja kuin minä. Pyhän hengen kautta. Koska kysymys ei ole siitä, että me tehdään jotakin itse.
vaan että Jumalan voima meidän elämässä alkaa toimimaan ja se saa mennä eteenpäin. Koska sä ymmärrät, että se, mitä me yritetään itse tehdä, se ei ole kysymys meistä, vaan se on täysin Jumalasta ja Jumalan voimasta. Joten kun Pyhä Henki tulee sun elämään, se muuttaa kaiken. Ja se voi jopa tuntua siltä, että sä tulisit uudelleen uskoon. Mä muistan, mä olin erään lasten leirillä kerran, meillä oli nuori poika, joka täyttyi Pyhällä Hengellä ensimmäistä kertaa elämässä. Ja sen jälkeen hän tuli juttelemaan mulle. Ja sitten hän sanoi, että musta tuntuu, ihan kuin mä olisin ensimmäistä kertaa elämässäni tullut uskoon. Tai oikeastaan hän sanoi, että nyt musta tuntuu, että mä olen oikeasti uskossa. Ja tää on tietyllä tavalla, mitä Pyhän Hengen täyteys tekee. Että se virittää sut palavaksi. Se virittää sun hengen. Ja siinä on myöskin kokemus siinä, kun sä oot kohdannut Pyhän Hengen, täyttynyt Pyhällä Hengellä ja Jumalan voimalla. Se on myöskin kokemus. Jos on sellainen, että musta vähän tuntuu tällä tavalla, että Pyhä Henki saatto koskettaa, että mä en ole ihan varma. Ei se koskettanut vielä. Koska silloin kun sä täytyt Pyhällä Hengellä, niin sä myös tiedät, että sä oot täyttynyt Pyhällä Hengellä. Se ei ole joko sellainen, että musta vähän niin kuin tuntuu, vaan sä myös tiedät sen, että Pyhä Henki on tullut sun elämään, Jumalan voima on tullut sun elämään. Ja näin myös tapahtuu, kun Pyhä Henki tulee. Että se alkaa muuttamaan sitä sun elämää. Se alkaa muuttamaan, kaikki alkaa näyttämään hieman erilaiselta. Ja sä saat nimenomaan sen Jumalan voiman siihen sun elämään. Ja mä oon ite niin kiitollinen Jumalan kosketuksesta, Jumalan pyhästä hengestä. Mä en tiedä, olisiko mä tässä tänään, jos mä en olisi saanut kohdata Jumalan pyhää henkeä ja Jumalan voiman, koska se lähti muuttamaan mun elämää. Ja mä tiesin, että Jumala on todellinen, että mä haluan asioita, mitä Jumalalla on antaa mulle. Tiedätkö, kun Jumalan pyhä henki saa tulla ihmisen elämään, niin ihminen ei enää halua mennä huumeisiin, ei halua mennä alkoholiin tai väärin ihmissuhteisiin, vaan ihminen alkaa haluamaan sitä, mitä Jumalalla on antaa. Mä oon nähnyt monen nuoren elämässä sen, että he on ensin mennyt maailman perään, ja silti he on huutanut, että Jumala, onko tässä todella kaikki, mitä sä voit antaa mulle? Mä käyn seurakunnassa sunnuntaina, ja sitten mä käyn maailmassa viikolla, ja perjantai-iltana. Mutta onko tässä todella Jumala kaikki, mitä sä voit antaa? Ei, se on vaan pelkkää seurakunnassa istumista. Että onko tässä todella kaikki? Ja sen jälkeen, kun on saanut kokea sen Jumalan voima heidän elämässä, ymmärtää sen, että tää oli se, mitä mä tarvin. Tää oli se, mitä multa puuttu. Koska Jumala haluaa antaa täysin itsensä. Et niin sanotusti, kun Paavali kirjoitti seurakunnalle, että sä oppit tunne koko Jumalan täyteen, sen kaiken, mitä Jumalalla on antaa. Ja Pyhä Henki on yksi asioista, minkä Jumala haluaa antaa hänen ihmisillensä ja hänen seurakunnallensa. Joten jos sä et ole vielä koskaan täyttynyt Pyhällä Hengellä, mä rukoilen, että mistä tahansa sä ootkaan, että sä voit täyttyä Pyhällä Hengellä. Ja että Jumala saa koskettaa sua ja tehdä työn sun sisällä ja sun elämässä. Ja vaikka sä olisit joskus aikaisemmin täyttynyt Pyhällä Hengellä, niin opetuslapsetkin täyttyi hengellä useammin kuin vain yhden kerran. Kysymys ei ollut siitä, että vaan yhden kerran ja siinä se ja sulla on se. Vaan meidän tulee täyttyä hengellä uudelleen ja uudelleen ja uudelleen. Niin, että me voidaan olla täynnä henkeä. Ja muistatko, mitä tapahtui siinä, kun sä oot täynnä henkeä, elää täysin hengen johdatuksessa. Sä et tuu tekemään syntiä, sä tulet elämään puhdasta elämää, koska sä olet täynnä Jumalan pyhää henkeä. Sä olet täynnä Jumalan voimaa sun omassa elämässä. Ja Raamattu sanoo Luukkaan evankeliumissa luvussa 3:16, että Jeesus kastaa pyhällä hengellä ja tulella. Ja mä haluan, että sä rukoilet lyhyesti mun perässä. Pyydetään, että Jumala täyttää sut tässä hetkessä hänen pyhällä hengellänsä ja hänen tulellansa. Rukoile mun perässä ja sano, rakas Jeesus, sä sanot sanassas, että sä täytät pyhällä hengellä ja tulella. Ja mä pyydän just nyt, että sä täytät mut pyhällä hengellä ja tulella. Todisteena kielillä puhuminen. Jeesuksen nimessä. Täyty pyhällä hengellä nyt Jeesuksen nimessä. Avaa sun suu, ala rukoilemaan uusin kieli, ala puhumaan Jeesuksen nimessä. Täyty pyhällä hengellä nyt Jeesuksen nimessä. Isä, mä kiitän, että jokainen katsoja täyttyy hengellä just nyt. Kiitos, Isä, sä kosketat heitä Jeesuksen nimessä. Kiitos, Isä, että kun sun läsnäolo tulee elämään, että siellä on parantuminen, siellä tulee viisaus, se tietää tasan tarkkaan, mitä tehdä seuraavaksi. Isä, mä kiitän, että sä kosketat nyt Jeesuksen nimessä. Isä, mä julistan Jumalan tulta jokaisen katsoja elämään. Mä julistan täyttää muutosta heidän elämään.
varvaisen Jeesuksen nimessä. Itse mä kiitän, että sä kosketat heitä päästä varvaisiin tässä hetkessä Jeesuksen nimessä. Mä käsken kaiken masentuneisuuden lähteä. Mä julistan iloa sun elämään Jeesuksen nimessä. Jumalan tulta Jeesuksen nimessä. Mä kiitän, että kaikki synti, kaikki viha, kaikki katkeruus saa lähteä nyt Jeesuksen nimessä. Itse mä kiitän, että sä kosketat heitä ja sä täytät heidät uudelleen Jeesuksen nimessä. Tulta nyt Jeesuksen nimessä. Tule pyhällä hengellä täytetyksi Jeesuksen nimessä. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kosketa isä enemmän Jeesuksen nimessä. Halleluja. Ole täyteen pyhä henkeä nyt Jeesuksen nimessä. Kiitos Jeesus. Halleluja. Kiitos, että sä kosketat isä jokaista katsojaa nyt Jeesuksen nimessä. Päästä varpaisiin. Kiitos, että se tulee nopea työ. Kiitos isä, että sä kosketat nyt Jeesuksen nimessä. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus, että sä kosketat katsojia nyt Jeesuksen nimessä. Halleluja. Kiitos Herra Jeesus. Halleluja. Kiitos paljon, että sä katsoit tämän videon. Jos sä täytit ensimmäistä kertaa pyhällä hengellä ja Jumala kosketti sua, niin laita meille viesti. Me rakastetaan kuulla sitä, mitä Jumala tekee ihmisten elämässä, koska Jumala on niin hyvä. Joten on ystävällinen, jaa sun todistus meidän kanssa. Ja muista, että hei, että Jumala rakastaa sua. Että Jumalalla on hyvä suunnitelma sun elämälle. Ja varmista, että sä katsot nämä kaikki videot alusta loppuun. Ja nähdään ensi kerralla. Se on moro!